Ja nälkä tuli taas. Pitää lähteä isolle kirkolle syömään. Onkohan Helsingissä hyvää ruokaa? Pitää lähteä isolle kirkolle syömään. Onkohan Helsingissä hyvää ruokaa? No varmaan ehkä jotakin. Käydään testaamassa. Jaa. Mihin sitä ollaan jouduttu? Näet aamupalalla. Aamupala joo. Se on paljon B-vitamiinia tällaista näin. Aperitiivinen ruokahalu herra. Näin se on. Menee chiliä hyvin näin kansallisena chilipäivänä. Tänne ollaan saavuttu syrjä Suomeen. Joo, pikkusen syrjään piti lennellä kyllä. Oli onneksi tuossa aulassa semmonen... Foreeksi. Joo. Joo. Löyty, niin vaihetti no rahat syrkaksi kuitenkin eka ehti. Joo. Saadaan ruokaa. Ihan kivalta vaikuttaa tämä Helsinki. Vähän syrjässä on ja eniten jännittää, että onkohan täällä jo sisävessat. Niin no se. Pitää katsoa, ettei huussiin joku. Eka lähdetään Fazerin kutsumana maailman tulisimman turkinpippurin julkistustilaisuuteen. Ja siitä löytyykin videokanavalta, niin käykää tsiikaamassa. Ja sitten kun siellä käyty, niin varmaan lempiharrastuksemme syöminen alkaa. Kyllä. Katsotaan löytyykö porilasta tai jotakin täältä sitten. Kyllä. Maailman tulisimmat turkinpippurit on nautittu. Mitkä on fiilikset? On liian paha itselleen. Aika sopii. Kiva. Entä Rodi? No, mulla meni vähän eri tavalla tää suoritus. Ajet. No niin. Moro ja tervetuloa Helsinkiin. Helsingin reissulla ollaan ja ollaan valloitettu suuri maailma. Kyllä. Ja nälkä. Ja vaikka vähän syrjässä ollaan. Niin. Mutta hei, positiivisena yllätyksenä Helsingissä on sisävessat, vaikka on syrjässä. On. Ja Bastardburgeri löytyy. Bastardburgersiin tultiin. Ja toinen oli Luuleo, joku tupla pekoni. Double Luuleo with bacon. Ja toinen on Helsinki. Me koitettiin etsiä, että tämä niinku taustatieto on vähän, oli kahdeksanneksi äänestetty Helsingin paras burgerijointti jutussa. Mutta kun siellä oli vähän semmoisia kyseenalaisia ravintoloita muitakin, niin mä en tiedä, kuinka pitää paikkaansa, mutta kuitenkin. Monenlaista. Joo, ja meillä oli monta vaihtoehtoa. Meillä on vähän tiukka aikataulu, niin tämä valikoitu sen takia, että aika lähellä meidän hotellia. Joo, tuo meidän ruoka aina kun lähdetään tuonne löylyyn saunomaan. Joo. Tämä oli se Helsinki-merkkinen. Joo. Täällä oikein, tämä pakkaus oli hieno. Ne tuli tällaisessa korissa, paperissa. Ja ne on oikein hyvän näköis. On siis kerta kaikkiaan hyvän näköinen burgeri. Viimeisen päälle. Ei minkäännäköistä moitetta. Ei. Syvän puoliksi ja puoliksi. Ja täältä löytyy sitten sollia. Oho. Joka tänne burgerin kanssa maistuu, mutta nämä masete jäi tulliin, kun lähdettiin lennolla tänne. Niin me ei saatu mukaan. Ei saa. Saanko me koskaan takaisin? En tiedä. No sitä mä ehkä kritisoin vähän, että me istuamme semmoisella erittäin matalalla penkillä, ja se on tällaiselle keski-ikäiselle on vähän keskivartalon miehelle vähän epämiellyttävä. Joo, ja siellähän näkyy jalapeenoa ja pistetään tuohon ruutuun, mitä tämä sisältää. Joo. Eikä sä otatko maistaa? Kippistä. Kippis. Taasko nää ensimmäiset nää haukka? Ensi purasu. Jotenkin helvettiin hyvää. Aivan järjettömän hyvä. Aivan järjettömän hyvä. Siis, oliko tää siis Stockholmi? Oli. Ei kun Helsinki. Helsinki. Stockholm on Ruotsissa. Aivan joo. Helsinki. Siis joo. Makea ja pientä spicea, tulisuutta ja Rapea pekoni. Pihvi on sellainen krispi. No helvetin hyvä. No aivan saatana hyvä. Oikein hiljaiseksi vettä.
Helsinki-burgeri. No ei Helsingissäkään kaikki asiat huonosti. No ei. Jos täällä pääsee tämmöiseen paikkaan, jossa saa tällaista burgeria, niin ai että. Kaikki kohdalla. Jos ois joku soosi, joku pikku habanero tai semmonen aivan aavistus siihen hiittiä, niin olisikohan niin hyvä, että ois pilalle. No joo, siis ite tietenkin tykkään tulisesta, niin se olisi täydellinen. Sitten oli tämä joku Luuleo Special. Ruotsiin viittaa nimi ja oliko tässä kuusi juusto? Luki, kuusi juustoa luki, kyllä. Double Luuleo with bacon ja hinta on vähän isompi, 14,90. Jos on lähellekään tuota äskeistä kaliberia, niin tuota, se ei tässä tapauksessa haittaa. Puhelullaan suu. Oi, joi, joi. Tässä oikein lukki, että kato erottaa mikä on kukaakin, niin Bastard Burgers ja Luuleo on tämmönen etikettikin tässä. Joo, nää tuli niinku hienosti tarjoiltuna kyllä. Tää on jotenkin ison maloinen. On smässi paistettu oikein. On maillardia ja krispiä reunaa ja voi helvetti. Kyllä tässä on maalaispoika ihmeissä. On. Täällä syrjäkylillä löytyy tällaista. Kippis. Noniin. Ja varaa sitä. Ja nyt muuten on sitä juustoa. Oh. Kysynpähän vaan, että jos tämä on tullut 8. siinä jossakin äänestyksessä. Niin voi helvet, kuin hyvää se ykkönen on. Eihän tästä enää voi oikein paljon parantaa. Me ei menty siksi sinne, kun siinä oli vähän pitempi matka, niin tuota, tää on aivan järkkyhyvä burgeri. Vasta syötiin Oulun New York Pizza Burgerin smashy burgerit. Ne oli kyllä pienempiä. Joo, oli. Oli nekin hyvän makuisia, mutta onhan tämä nextillä levelillä nyt. Tää on nyt sitä, tässä että on ne soosit ja kaikki maut on kohdilla. Joo, mun niin hyvä, että tekis mieli hotkia, mutta voiton vie kuitenkin se, että haluaa nautistua. Totta. Mikähän tässä on tämä? Eihän tässä ole jotakin. Tukikos ne, mitä sinä on? Niin, mulla tulee aurajuustokin mieleen. Mulla tulee mieleen kuin sieni, umami, semmonen. Itketäänkö vähän? On niin hyvä. Nettisivulta katsoin, nää etsii niinku yrittäjä. Jos tämmöset sais Ouluun, niin ei tarvitse kysellä, että missä mä kävis. Ei. Herran jumala, kuin hyvää purkeri. Nyt iski kyllä napakymppi. Aivan vittu hyvää. Joo. Ja hintakin. Tämä näyttää varmaan hiastetulta tämä mun syömiltä. Ei tää hiasteta. Itsekin koittaa vähän niinku säästellä, koska tää on niinku tosi hyvä. Tietää, että niinku viimeisen palan säästää viimeiseksi niinku lounaalta, kun syö jotain. Siis joku lihapula tai lihapala tai jonkun ja muut syö. Niin no tässäkin halusin tätä lihaa jättää viimeiseksi, koska aivan sairaan hyvä. Ei mennyt kyllä pieleen meidän ravintolavaliin. Ei. Tulee, jäähän istuun tänne ja tilataan lisää. Mä olenkin oikein sille vilpittömästi onnellinen, että kyllä ihmisen elämä on ihmisen parasta aikaa, vaan miten sitä on sanottu? Jotenkin nyt osuu kohdille. Osuu. Tietenkin aina. Voidaanko me vitosta antaa kellekään? Mitä? Voidaanko me vitosta antaa? Ei me, se vitonenhan, sehän on tiukas, mutta kyllä mä 4.9 lyön. No nyt. Samaan joo. Että jos mielellään sanoi, että se oli nyt tässä, että oli hyvä. Ja mutta tietenkin se aina, että toivos niinkö nyttenkin, niin no tuolla ei ollut mikään ihan sellainen sudenäläkä, kun tultiin, tuolla siirtynäläkä, mutta jos tuut niinkö sille oikein helvetin nälissään, niin ei se niinku semmonen. Tämä jälkimmäinen oli niinku vielä parempi kuin se eka. Niin oli. Luuleo, niin, 14,9€. Meillä ei ollut vaakaa mukana, mutta tuo oli arviolta 347 grammaa. Joo, sinne niinku premium burgereiden yläpäähän menee painot näissä kaikissa. Menee ihan varmasti.
Että jos jotakin voisi toivoa, niin se olisi vähän isompi vielä, niin vaikka koollahan ei pitäisi olla väliä periaatteessa. Näillä varmasti on aika hyviä lisukkeita. Tuolla menee mainokset muuten tuolla. Katoppa, kun tulee vähän cheddaria rannujen päälle, niin joo. Semmosella niin olisi ihan täysmaha. Voi Jesus. Ja nimenomaan Jesus. Jesus. Joo. Joo. Me varmaan lähdetään tuonne löylyyn saunomaan. Ja joo. Me kävästään tällä reissulla. Aivan mahtua. Helsinkiläiset, jos olette täällä, tuutte tänne. Jos tuutte tänne Helsinkiin kylläilleen tänne syrjäkylille, niin tulkaa vaan. Joo, kyllä ihan vilpitön. Eikä ole muuten maksettu mainos, ihan itse maksettiin kaikki. Kyllä. Joo. Oi. Ai saatana, pistäänkö 5 uudet? Nyt löytyi niin hyvä paikka. Moro. Okei, heippa. Oi, vittu kun oli hyvä. Oli kyllä hyvä. Ai saakeli. No niin, nyt on päästy Helsingissä raitiovaunuun ja ei tiedä mihin päästään, mutta yritys on kova päästä löylyyn. Vähän niin kuin siinä porilaisia. Etitään löylystä löylyä. Tämmöstä tämä vaan on. Joo, yllättävän paljon asuu ihmisiä näinkin syrjässä. Kyllä.